Okei, tervetuloa meidän Parkkauden sirkustaiteilijat Lotta Roukala ja Panu Ileen. Miltäs tuntuu olla täällä Kalajoen huipulla tällä hetkellä? Oikein mukavaa ja kotosaahan täällä on. Mä oon siis Kalajoelta kotoisin, että nämä maisemat on varsin tuttuja. Kyllä. Entäs Panu? Tosi jännää olla täällä. Näin korjalla nähdään meri tosta ensimmäinen kerta Kalajoella ikinä. Panu kysyi, onks toi meri? Okei, mahtava juttu. No kuule, kertokaapa tästä omasta lajista. Te esiinnytte tänään. Mitä on luvassa? Luvassa on ylityksiä, alituksia, välityksiä, hyppyjä, kierimistä. Ja akrobatiaa ja kuljailua. Kyllä. Aivan, loistava. Eli upea show tulossa. Mites, milloin te olette aloittaneet tämän parkourin ja miten päädyitte tähän lajiin? No mä oon oikeastaan tehnyt sirkusta enemmänkin ja akrobatiaa ja sitä kautta aloin reenaamaan parkouria. Ehkä se melkein 10 vuotta sitten aloin tekemään ilman akrobatiaa. Aivan, entäs Panu? 6. luokalla alettiin kaverin kanssa hyppimään vaan. Aivan, okei. Eli on kokenutta sakkia ja mahtavaa. Tiedetään, että illalla on huippushow. Kiitoksia paljon teille.